Ruukin yrityspuisto Oy on perustettu 1993 ja se on Siikajoen kunnan omistama osakeyhtiö. Sijaitsemme Ruukissa, Siikajoen kunnassa historiallisessa teollisuusympäristössä, jossa teollinen toiminta on alkanut jo 1670-luvulla Pietari-Brahen perustaessa potaskatehtaan Ruukin koski. Myöhemmin alueella on ollut merkittävää sahateollisuutta, tiilituotantoa sekä lasivillan valmistusta. Yrityspuiston logistinen sijainti on erinomainen. Rekkaliikenne pääsee esteettä alueelle, junayhteys kulkee Siikajoen kunnan läpi ja pistoraide tulee yrityspuiston alueelle. Kasitie on noin 10 kilometrin päässä, eikä lentoasemallekaan ole pitkä matka. Alueella toimii myös sähköliike, kiinteistön huolto ja ruokaravintola. Puu- ja sahateollisuudella on Ruukissa pitkät perinteet. Ruukin yrityspuistossa valmistetaan muun muassa taloelementtejä. Tänä päivänä Ruukin yrityspuiston alueella toimii jo 30 eri teollisuus- ja palvelualojen yritystä, joiden joukossa on edustettuna muun muassa puu- ja rakennusteollisuus, sopimusvalmistus, suihkupuhdistusautomaattien ja robottien valmistus, hyvinvointi- ja henkilöstöala, tilitoimistopalvelut, ravintolapalvelut, kiinteistönhuolto ja siivouspalvelut sekä sähkötyöt. Tarjoamme yrityksille idylliset puitteet ja ajanmukaiset toimitilat yritystoimintaa varten. Vuokraamme sekä teollisuus-, tuotanto- että toimistotiloja. Tarvittaessa myös rakennamme sekä saneeraamme tiloja yritysten tarpeiden mukaan. Ruukin yrityspuiston omistamien tilojen kokonaispinta-ala on tällä hetkellä noin 28 000 neliötä. Ruukin yrityspuistolla on myös eri kokoisia neuvottelu- ja koulutustiloja sekä sauna- ja edustustilat, joita vuokraamme yritysten käyttöön. Tervetuloa tutustumaan ja toimimaan idylliseen Ruukin yrityspuistoon.